No niin, oikein hyvää iltaa taas kesäauton parista ja tänään ei sitten mitään speedrunihommia oo. Eli ei tule nopeusjuoksua sun muita tässä vedettyä. Vaan nyt testattaa modia, joka tuossa on tullut tällä viikolla. Vai oliko jopa viime viikon lopussa, mutta kuitenkin tässä kuussa on tullut uusi modi. Ja se tähän tosi hyvin tämän Suomen kesäaiheeseen liittyy, nimittäin mansikan myyntimodi. Kaikki tietää mansikkakentän siellä. Tässä mennään vaikka lentämällä sinne mansikkamaa. Nyt näytetään kaikille. Tässä piti olla muuten tuo sunnuntai vissiin päiväaikana. Että nyt tämä homma toimii. Hetkinen. Miten mä nyt saan sen päivän laitettua, jos täällä oli se. No mitä ihmettä. No klippi. Ei, missä mä täällä nyt näen sen. Saan sen päivän vaihdettua. Täällä. Ei pitäisi olla olevinnaan sunnuntai moni tekemistä pelissä, että toimii. Nyt mennään sitten kahtomaan, eli mansikka maalle. Se on täällä. Tämä voi poimia pelissä mansikota oikeesti. Mutta se on niinku ihan saamari hidasta, joka kaikki tietää. Ja tosi järsyttävää duunia, niin nyt tämä modi tarjoaa ratkaisun siihen nimittäin. Täällä kun on tämä äijä täällä, niin jostain voisitte niinku ottaa tästä bokseja käyttöön. Nyt se vissiin ei ottanut tämän vielä käyttöön tämä modi. Nyt ei ole keikkaa olleen, kun me pitää tuonne kylälle mennä takaisin. Että sä niinku voit niinku valmiita laatikoita myydä kylälle. Näkö jäi vielä säijä tullut tänne paikan päälle. Tää voi mennä seivomaan peliin. Voit niinku tietyllä rahasummalla myydä niitä, vähän kuin kuskata mansikoita ees taas. Niin siitä saa sitten rahaa maksun. Niin tänne nyt testattaa, miten se toimii. Just niinku hyvä ajankohta, kun Suomessa on ton niinku mansikka sesonkin alkaa olla parhaimmillaan ja on ollutkin ja moni nimihan tuo Strawberry Delivery. Joo. Eikä vaan peliin paljon. Nyt pitäisi ehkä olla se äijän siellä. Jos ei olisi, että meillä on sunnuntai liian varmaan myöhäiseksi mennyt. Niinku tuo päivä. Saa nähdä löytyykö äijää. Mutta ainakin kyllä modi toimii oikein. Ja nyt täällä on vasta niinku... Perkele! Kello on vasta... Voi saatana! On se kuusi, että se saattaa äsken mennä kiinni se paikkahomma. Noo. Nyt mä etsä niinku täällä ekota modeja, koska mä... Just niinku sä näette, ne on varmaan miten tämä toimii tämä homma, niin... En nyt kehtä autolla ajella ympäri kyliä, ja sitten kuitenkaan mä niinku mitään löydä. Mä en pyydyn takaisin tänne päin kahtomaan. Niinku miten mä et voin niinku tältä tätä mansikoita ottaa? Niinku tästä ei voi lootia ottaa ollenkaan tästä. Miten mä voin niinku myydä tätä mansikoita sitten? Jaa, onpa kyllä nyt outo tilanne. Mennäänpä sitten kotiin. Eli homme heistutan tätä tuo... Mutta nyt tänne lauantai. Ja nyt tässä nukutaan sitten tuo sunnuntai. Niin on sitten se, kun aamupäivä se toimii sillä tavalla. On pitä säättöä, mutta... Minkäs teet, aina kun on tämmönen uusi modi, niin ei tiedä miten maailma toimii. Aha, Jokke soittaa kännissä. Nyt en siihen vastaa, koska ei kerkii aamulla ottaa mansikkahommat. Tässä niinku monissa on tosi hyvä potentiaali, jos se rahasumma on niinku hyvä, mitä saisi maksettaa. Se niinku ei ole liian tavallaan ylivertainen se summa. Jos on hyvin balanssia, tämä on tosi hyvä modi, sitten mä saan toimimaan oikein. Kello on 12, nyt pitäisi ainakin olla 12 aikaa. No nyt täällä on äijä, no niin. Niin tämä äijä niinku vissiin sitten ostaa ne. Hyvin jumputtaa päämusiikin mukaan, että onko vaan. Iloinen mieli, ilokas. Radio toimii tuo hyvää. Miks tuo auto? Peräkärry. Joo, tämä vaikka tosi hyvää. Ai saakeli.
Nyt sitten se mansikka on sitten myyntiin. Mennään paljon kahtoa, myykö se mulkku meille yhtään mansikoita täältä? Tai niinku antaako se kuljetukseen meille niitä? Mutta tännekin niinku näköjään tuo ajetuli tunne niinku, se on vissiin jo 184, oisko 10-4 sinne. Ja nyt täällä ei sitten kuitenkin, on tässä joku lappu hetkinen. Hei, etsin kokeneita kuljettajia. Mansikoiden toimittamiseen, mansikka myyntipaikalle, lisää tietoja alla. Paikka, mansikkakenttä, myyntipiste lähellä kirkkoa, maksu 30-40 markkaa ollut, mitä helvettiä. Miten on hinta, miten on palkka laskenut? Eli 30 markkaa jokainen laatikko, otetaan työ vastaan. Vai? Nyt se otti, okei. Okay. Tämä niinku pitäisi toimittaa sinne äijälle sit, okei. Okay. Miten mä tänne joku auto saa, mikä toimii sitten perhana, kun nyt tämä on ihan uusi save. Koska nyt tuo... Täällä on cars, mutta... Keikmettihän ei. No se keikmetti toimii, se on hidas. Kulaaja niin. Opo toimii hiasessa jo avaimia, satsuma on ihan runko, verkossa jo avaimia. Mä niin kuin, mä en voi tehdä mitään. En pitää keikmetillä vie nuo oikeesti. Ei helvetti. No viiä keikmetillä muutama. Niin 30 markkaa. Mutta laatikot aika monta tuossa. Tuo on hyvä niinku periaatteessa. Tää on niinku sunnuntaisin tämä keikka auki pelkästään. Ei oo muina päivinä. Oho! Tää Kattia. Vitun mulla. Näyttää 100 lootia on 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 27 laatikkoa. Eikö nyt 27 kerrottaa 30, niin on vajaa 900 markkaa on tämä niin kuin sunnuntain palkkaa. Jos viet täyden lasti. Niin tämä on niinku... No ehkä niinku vähän on liikaa tuossa, jos miettii tää summerkari. Rankkuutta, se on ehkä niinku... No 500 olisiko hyvä rahasumma, jos se saa niinku kerran viikossa vaan oikeesti. Pienellä tuolla, niin 500 on ihan ok. Ehkä on vähän yläkanttilla tuo hinta, mutta viiäpä nyt omansikat tuonne ylälle. Nyt ajetaan ihan legit sitten traktorilla. Ja tällä traktorilla on se puki olemassa myös. Mitä voi käyttää. Mä testaan jonkin jaksoon sitä sitten tarkemmin, mutta... Niin jos laittaa tuohon niinku etukoukkuun, laittaa köyden, sit takana on satsuma, laittaa satsumaan siihen keulaan sen. Sitten jotenkin nostaa tätä piikkiä ylöspäin. Ja lähtee jäämään, niin sitten traktori kulkee 200. Tai joku niinku glitsi kautta pukihomma se. Tää... Nyt oli muuten kova päinen äijä. Huhhuh. Traktori pysähtyi, kun se kaatu. Aika hyvät lihakset on äijälle kyllä tuossa. Ottaa niinku lihaksilla ottaa vastaan tuo isku. Aika kovaa. Ei siitä mitään. Respektiä vaan. Jos olisin vähän rikkaampi, jos antanut yhden mansikkakorinkin sulle tuosta laatikon matkaa. Tämä on niinku mori tulee jäämään mulle ehdottomasti päälle. Vaikka nyt en tää peliä nyt pelaakaan ennen sieltä paljon kuin ennen, että aloitan joku save. Mutta homma on valmiina, tämä on tosi hyvä niinku peruspeliin tämä oikeesti. Jos vaan nyt se äijä antaa sen 30 per loota. Koska nyt kun miettii tää peliä tarkemmin, sunnuntaina kylällä ei oo yhtään mitään, kaikki on kiinni. Pubi ei oo auki, kauppa on kiinni. Niinku ei oo kylällä yhtään niinku mitään järkeä mennä sinne, kun sä ei voi tehdä mitään sunnuntaina. Päätös ajaa rallia ja tietenkin pitää mennä sen koulun pihalle, mutta... Ja koulun päätä pitää lähteä tänne päin rallissa, mutta... Nyt on niinku sunnuntaille tavallaan pelissä tekemistä sitten tämän modin ansiosta. On niinku tavallaan keikka ajettava kylälle. Mansikkamaan kautta saa 500 rahaa, tai mitä onkaan 900. Vähän vaijaa. Ja siinä mielessä tosi hyvä modi. Mutta joo, palataanpa tuossa kylällä, kun tämä traktori on tullut sitten
päässyt määränpäähän, ellei tuo tapaa meitä. Nyt tämä pitää nähdä loppuun tämä ei vielä. Tuleeko tuo oikeasti meidän persiiseen? Tuleeko aija päälle vai ei? Toivossa, että ei tule päälle. Lähenee. Ai. Tuleeko auto vielä tässä kummun päätä vastaan? Okei, kyllä se osaa väistää, eli ohittaa, mutta... Ei tule ketään ohittaa tai niinku ohittamaan, mutta tulee niinku meidän ohi, joo. Joo, tuli muuten mieleen semmonen hommakki tässä myös, että kun viime jaksoihin veettiin niitä speedruneja jo, niin ootteko sitten itse yrittänyt vettää niitä? Niin, ja sitten olisi kiva tietää, mitä aikoja olette saaneet. Ja jos ihmeteltä mikä haaste, niin viime jaksossa semmoisen haasteen tavallaan heitin myös. Jotta 3 jaksoa sitten jo heitin alun perin se haaste, mutta mä sitä aikaa 2 kertaa paransin jo. Mutta nytten mansikoitten myynti. Äijä on vielä paikalla, hyvä. Ja sulle terveisiä perseestä. No kannu tuo nostaa muuten. Pitäisikö yrittää nostaa tuo kärry kohta pois tuosta? Katsotaanko tämä myynti. Okei, eli täällä lavalle pitää laittaa. Peräkärryn lavalle. Se antaa sen 30. Eli modi toimii tosi moitteettomasti. Ei mitään ongelmia. Ja nyt pitää katsoa sitä, voiko mä nostaa mansikasta pois lavalta. Ei voi, tuokin on hyvä, ettei voi huijata. Tai ottaa sitä itse omaan käyttöön, kun rahat saanut. Hyvä, plussa tuosta aijaa, niin kun tuota päätä heiluttaa, kun musiikkia se kuuntelee, jalat heiluu. Tai jalka. Tosin kun se elävä hahmo. Tervetuloa sullekin kylälle vaan. Täällä kylällä on aika monta monenlaista tallaajaa, mutta kyllä samauttainen joukko ehdottomasti. Tuo joutaa jorpakko, koska katsotaan saako me rahaa tästä nyt. 150. Kyllä se rahat antaa. Tosi hyvä, nyt katsotaan sitä, voiko tuon nostaa tuon roskan tuosta pois. Uskin sen voi. Mä saattaa traktoria käyttää oikeasti yhtä, kun mä muuttu silloin aikoinaan. Musta minusta on paljon vaikeampi käyttää kuin ennen tuota. Okei. No mitä hittaa? Nyt tästä pitäisi mennä alaspäin. Joo. Tää vähän on tosta takaisinpäin. Noi. Se menee niinku yli jopa. Olisiko nyt riittäis? Jää sitä ei voi niinku tuota mennä tosta ali. Ottaa niinku heti kiinni tavallaan tähän. Se on kyllä tossa vielä kyllä aika alhaalla tuo. Voisi tää nyt niinku liikuttaa vaikka on kiinni tuo. Eikö se laske sitä vai onko se maksimissa? Ei varmasti voi olla maksimissa. Nyt se vastaa myrkylykkäs, nyt se on niinku tuossa maassa kiinni. No niin, hetkinen. Nyt se on tuolla alhaalla muuten. Joo, nyt pukas pahasti. Joo, nyt lentiin mansikatkin pois. Saatiin näköjään lavalta pois. Ei voi silti nostaa enää näitä. Ai. Tässä näette tämän modin. Tosi kiva modi. Tekijälle terveisiä, en tiedä kuka oot, mutta... Modi on niinku 4/5. Tavallaan ainut miinus tuossa modissa on se, että... Musta saa vähän ehkä liikaa rahaa. Jos kaikki vie kuitenkin, vaikka hiasa on helppo, tosi helppo vie kaikki. Niin se on aika paljon rahaa, se joku 800, mitä saa vähän reilu. 810 taittaa saa tarkalleen niin. Ehkä vähän liikaa.
vaikka se on kerran viikossa. Mutta muuten ihan niinku täydellinen modi. Ei mitään moitittavaa, vaan nyt sitten kiitoksia katsojille ja palataan taas. Ensi jakson Summen kanssa tulee varmaan traktorilla perseilyä, että ajetaan katasatta järven pohjassa tai jotain muuta. Ja tällaista. Se on hei hei. Ai että kun on hyvää.